No niin, terve taas kaikille, se on Riehu täällä taas ja niinku ton videon nimestä näette, tänään me tehdään pieni maatila tähän. Joo, viime videossa täällä ei oo enää Ois saanut pari narua tosta. Taikka mitä ne on ihmeen köysiä, kun tossa oli joku Trader Magnumilla ois saanut, mikä taas. Tuolla. No joo. Tähän tulee nyt jotain ihmeen ilmoituksia, te ette mun mielestä nähnyt niitä. Mutta minä näen. Kasvakaa vehnät. Mennään kylään. Koska kylässä on vehnää aina melkein. Me saadaan sieltä vehnää, millä me voidaan ottaa noin lehmiä sitten. Koska meidän piti tehdä. Mä ajattelin, jos me tehdään lehmäfarmi, niin sit me saadaan nahkaa ja sit me voidaan tehdä toi lumouspöydän ympärille toi kirjahyllyt. Nyt saadaan parempia lumouksia. Juu. Ja sen jälkeen varmaan pitäisi sitten tehdä mikä toi on? Mikä se nyt on? Se on... Miksi mä en nyt muista? Niin mobifarmi, saanko mä jo ennen muista? Niin mobifarmi pitäisi tehdä sitten, niin miten sillä sit saisi. Vehnän siemeniä. Ai juu, duutat. Kiitos. Kiitos sängystä. Nyt vaan pitää ottaa paljon näitä. Kaikki nää. Niin saadaan ensinnäkin ruokaa. Ei meillä oo kiveä eikä keppejä. Ei ikinä oo niitä, mitä tarvittis. Noin. 1 kiven tarvis. Eikä tässäkään oo kiveä. Noin. Mihin mä laitan sen? Tänne. Noin. Sitten tehdään puokka. Noin. Kerätään nyt näitä paljon tästä, niin saadaan vehnää ja meille ruokaa. Hyvin. Noin, otetaan vielä nää vaikka tästä, sitä varmasti tarpeeksi meillä. Noin. Noin. Otetaan nyt 64. Noin. Otetaan nää siemenet tästä.
Juu, nyt mennään hakemaan niitä lehmiä. Ainakin 2 pitää saada tonne ylös. Sitten kun meillä on 2, niin me tehdään aitaus ja laitetaan ne sinne. Sitten aletaan syöttämään niitä, niin ne tekee lisää lehmiä. Tule tänne. Siinä on heti toinen. Voihan ton 3:nnenkin tuolta ottaa. Hei joo, vaju! Yksi lehmä. Siinä on 4. Mehän saadaan tästä heti jo toi edistysaskel mun mielestä. Ei peeveli. Kattokaa täällä. Tulkaa mukaan. Tonne ette mene. Oi, ei sinne. Ei sinne. No se on siellä. Joo. Paha tää vuori, kun pitää kiinni. No niin, kyllä te tänne pääsette. Noin. Muu. Älä nyt tuu tielle. Kohta ollaan huipulla. Ei peeveli. Mitenköhän niitä aitoja tehtiin? Ai. Tollasia. Tehdään nyt pari keppiä. No niin. Noin. Tulkaa tänne. Tänään. Pysykää siellä. Sinne. Tänne. Hyvä. Älkää nyt sählätkö. Älkää sählätkö. Imputi armadillo, kun syö. Mikä tää on taas? Myötiäinen. Moi, ei peeveli. Go. Menkää sinne. Ei peeveli. Ei, on meillä tuolla yksi. Ettei mene tonne veteen sitten. Noin, otetaan 1 puu siitä. Noniin. Noin. No. Mitä mä just...
Mitä mä teen? No mä teen ainakin nyt 2 aitaa. Ei sillä ole väliä. No niin menkää sinne. No, siellä on nyt lammaskin. Nämä. Sinne. Peeveli. Ei. Toh. Aha. Tänne. Ja sinäkin siellä. Kaikki tänne. Tänne. Just hyvin me tulee. Hyvin tulee. Just. Sitten. Noin. Ei peeveli. Ei vitsi. Tänne. Noin. Noin. Ei peeveli. Noin. Ja justhan tuli mahtavasti yö siinä samalla. Noin. Vois ne vielä. Sitten. Kuka haluu ruokaa? Noin, siitä nyt tuli edistysaskel. Papukkaijat ja lepakot. Ja tää voi daijat. Ei sama. Ei mikään muu kuollut sentään. Juu. Sokeriruot voi ottaa siitä. Noi voi. Tänne laittaa. Ei! Noniin. Miten voi olla mahdollista? Noin. Sitten tehdään tosta pari tollasta. Laitetaan. Tehdään nopeasti. Riittää. Ei himputti. Aina on vähän aina on liian vähän puuta. Laitetaan lisää sit kasvamaan. Noin. Sitten me tarvitaan tämä ämpäri. Syödään. Noin. Sitten tehdään tähän. Ei tehdäkään. Noin, sitten tehdään tälleen. Noin. Sitten laittaa tohon. Noin. Ei kun eihän tohon tarvii. Tähän tarvii sitten. Noin. Noin. Sitten me tarvitaan vettä. Tarvii kyllä tehdä enemmän näitä sokeria. Ei siihen, ei siellä mene.
Sitten sokeriruokoa. Noin. Noin. Tohon. Niin meidän tarvii tähän laittaa sit vettä. Ja tähän. Eiku. Mitä? Siis meidän tarvii tähän laittaa vettä. Taas täällä otan mainoksia. Mun mielestä ette näe niitä. Noin. Voisikohan näitä ruokkia? Joo. Noin. Noin. Sittenhän me voidaan mitä tehdä. Täällä on kasvanut nämä hyvin. Sitten ei oo oikein mitään enää tähän. Paitsi me voitais sitten tehdä mä tiedän. Tehdään tolle lumouspöydälle oma huone. Tällainen maanalainen lumouspaikka. Joo. Noin. Sitten tehdään tonne pari palikkaa. Ylöspäin. Ei peeveli mitään. Vai kun niin joo. Voidaanhan me tästä. Me tehdään tolleen. Ja toi siirretään sitten tähän. Noin. Veeveli sinäkin muuten. Ei voida tosta kaivaa. Elikkä me kaivetaan tästä. Tähän tehdään tällainen. Tehdään tähän tämä. Noin. Eli näin. Sitten tehdään tähän tällainen. Tohon noin sitten, jos me saadaan yksi tonne päin. Noin. Tähän keskelle tulee lumouspöytä tai tähän. Tähän tulee ympärille kirjahyllyjä.
Sakohan tuon ulospöydän tällä? En tiedä. En ota riskiä. Otan sen tällä. Noin. Ja tohon. Sitten me voidaan ottaa... Tänne me voidaan tosta tehdä. Joo. Toi puu just hyvin tohon kasvo valmiiksi. Noin. Ja tohon voidaan sit laittaa, että toi näyttää, että tossa ei ois mitään, niin laitetaan tohon tolleen. Ja tämä sisäänkäynti tolleen. Niin tähän voi sit laittaa noin. Laitetaan tää vähän niin piiloon. Noin. Sitten tänne laittaa vähän noin, että tonne ei näy mitään. Noin. Noin. Nyt tää on vähän niinku salainen tossa. Sitten otetaan tämä puu tästä kumoon. Otetaan muuten tämä maahan. Vaikka tohon. Ja otetaan tämä puu ja tehdään pari ovea ja yksi arkku. Noin. Noin. Noin ja noin. Laitetaan arkku tähän, missä on sitten noiden syöttämiseen. Noin. Ja ottaa tosta noin pois ja laittaa siihen tilalle nämä. Noin. Nyt on hienon näköinen. Ja sitten tänne kaivetaan niin kauan, että löytyy jotain. Just näin. Täältä on salainen kulku sitten tänne. Tuolta pääsee sitten tänne ja sitten laitetaan tää niinku sellaiseen laatikkoon. Juu. Noin. Sitten katsotaan, jos päästäis kohta nukkumaan. Noin. Nyt varmaan alettais lopettelemaan tätä videota. Se oli Riehu. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätä videosta. Moikka! Nähdään seuraavassa videossa.